Osaatko Kasvipaketti. me kysytetään tässä aina, tiedetään se niin vähän sen koiran historia. Tämä Se on mitenkään 4V. 4V. Mitä tässä harrastaa? Ei oikeastaan mitään. Ei aktiivisia. Ei. Joo, ihan kotikoirahommia. Joo, osaatko olla missään vapaana? Sitä on se yleensä, jos me käydään pidemmän lenkkeillä tuolla metsässä. Ei ole kiva. Asutteko te kertomaan? Vartioon. Tää olisi kirjasta lukea, että pitää. Joo, sitä se kyllä tekee. Joo, ja onko toi puhu? Siis tuo sitä puhetta. No joo, Onko se ikä? Joo, no tykkääkö se leikkiä? tykkää kovasti. Ihan sama millä vedättää, niin Ja kyllä leikkiä. se on kuullut laukaus. Ei ottanut laukauksen, vuotena. Eikä ollut mitään ongelmaa. Ei. Minäpä taidan ottaa. Mulla se on vaan hieno kesti. Ota käydä ensin. Terve! Ai hei! Mutta hauskaa. Tänne se kai. Siitä kovaa. Vaihdetaanpas kuule vähän paremmin. Kuulit täällä mahtavia. Kato! Täällä! Jekko! Hyvä! Oi, nyt se otti! Oi! Haistelee sitä. Joo. Okei, riittää. No niin, ja se oli isompi leuka.